Moi, mä oon Lotta Merenmies ja mä kutsun nyt sut mukaan muuttumaan. 4 vuotta sitten mulla oli ihan erilainen elämä. Mä painoin 125 kiloa ja kamppailin mun ylipainon kanssa. Mä tiesin, että jotain pitää tehdä. Siitä se kaikki alkoi ja tässä on mun tarina. Paikkoja tähän uuteen valmennukseen on vain 20 ja se alkaa 1. päivä lokakuuta. Ja jakamalla tätä videota ja kommentoimalla siihen, sä voit voittaa paikan tästä valmennuksesta. Tuu mukaan, anna mun auttaa sua sun muutosmatkalla ja tehdään sun unelmista totta.